Ne. Nyt kuvataan 3. osa Clash of Clansia. Ja vihdoinkin mä sain ne dragonit kehittymään 2. levelille. Ja sain myös Hawk Riderit. Ja nyt mä kehitän nämä armikampit niin TH7 maksimille. Että mulle mahtuu 200 tyyppiä, nyt mulle mahtuu vaan 185, niin mä kehitän nämä maksimille. 1 on valmis, 2 kehittyy ja 1 on vielä kehittämättä. Jep. Voin näyttää pari hyökkäystä. Mä vaan nostan näillä joukoilla näitä mun pokaaleja. Ja toi on tylsille ja mä näytän joku toisen. Mikäs toi? Tän mä voisin näyttää. Mä otan näillä hogeilla ja sitten pari defua pois tieltä. Archerilla muotosta pois. Näillä joukolla vaan mä nostan ne droppuja. Koska ei pelkillä barbareilla archereilla saa droppuja nostettua paitsi farmin baseista, mutta ei mistään tällaisista 1 tai 2 tähteä saattaa tulla. Ja mä hyökkään näissä. Pitäis keittää toi mun kingi 5. levelille, niin mä saisin siihen sen spesiaalin. Kun mulla on vasta 1. levelin kingi. Odottaa kaikki. Joo, siinä se oli. Joo. Tää video oli tässä. Seuraavaan jaksoon. Moro!